Thank you. Morjesta vaan kaikille ja hyvää huomenta New York City. Aamu on alkanut täällä ja nyt lähdetään katsomaan mitä täältä kaupungista löytyy. Otetaan isäpoika reissun ensimmäinen kokonainen päivä täällä Manhattanin eteläkärjessä ja katsotaan tää BTC. Muistomerkki on suoraan edessä. Me ollaan nyt täällä Manhattanin eteläkärjellä ja nyt lähdetään kokeilemaan saataisko metrolippu, mikä meillä on nyt viikoksi täällä, niin jos sillä pääsis tonne Ellis Islandille. Niin, joo. Sen me teemme. Miltä vaikuttaa Manhattan? Hyvältä. Hyvältä. Eteenpäin. Eli nythän meillä kävi silleen, että koska mulla on toi kopteri mukana, niin me ei päästä tosta Ellis Islandia ja Vapaudenpatsaan turvatarkastuksesta läpi. Mutta ei se haittaa. Toi lippu, mikä me ostettiin, niin se on 3 päivää voimassa, joten huomenna aamulla uusi yritys jättää kopteri hotelliin. Reissa tässä oppii. Ja nyt me mennään syömään. Pizza. Käytiin katsomassa Wall Streetin härkä ja huomattiin, kuinka aasialaiset on ihan haltioissaan koko vehkeestä. Ja tungitsivat paikalle kuin hullu. Ruokapaikka löydettiin. Isä ottaa siellä turistina pari valokuvaa. Kyseessä on Lombardi's Pizzeria, ensimmäinen New Yorkin pizzeria. Nyt on Lombardissa syöty. No niin, seuraavaksi jälkiruokakahvit. Ruoka oli hyvä. Sitä oli hyvä ja sitä oli riittävästi. Kyllä. Nyt me tultiin kahvien jälkeen niin Chinatowniin ja Columbus Parkki tämä taisi olla nimeltään tämä puisto. Niin tämä on ihan täynnä kiinalaisia pelaamassa jotain korttia ja noppapelejä. Niin kuin Pekingissä olisi. Kyllä. Sä oot vanha Pekingin kävijä. Joo, minä olen käynyt. Hän voi vahvistaa havainnon. Pojat Pohjolasta matkalla kohti pohjoista, eli tonne meidän hotellin suuntaan, eli Midtowniin sinne Times Squarein huudeille. Kävelään tästä tätä, mikä street tää olikaan, niin eteenpäin. Komea keli vai mitä? On, on. Meillä on nyt niinkö mahtavat jutut. Nyt me ollaan saavuttu tänne Midtownin. Takana tuolla on YK:n päämaja. Ja huomataan, että kun on Halloween, niin ihmiset on jo pukeutunut iltaa varten. Täällä on joka toisella, joka kolmannella vastaan tulella jonkunnäköinen maalari ja sotamaalaus maalattu pää. Voitko vahvistaa havainnon? Voin, mutta en tarvi maalauksia, vaan muuten jämerän näköinen. Kyllä. Nyt seuraavaksi Bryant Parkkiin vähän hengaamaan ja katsomaan yleistä hapitusta.
Bryant Parkissa on näköjään joku joulumarkkina tai vastaavaa. Täällä on myös luistelurata. Nyt me ollaan Top of the Rockin päällä New Yorkissa Rockefeller Centerin huipulla ja ollaan katsottu huikeeta iltamaisemaa kaupungin etelä- ja pohjoissuuntaan. Miltä vaikuttaa? Loistavalta, loistavalta. Valot loistaa. Mutta tämä vlogipläjäys on tässä. Huomenna me jatketaan isäpoikamatkaa New Yorkissa, joten uutta vlogia on taatusti luvassa. Kiitos kun katsoit. Moro! Moro!